alueita, millä hän rikkoo, Herra Jeesus, sinua vastaan, niin kiitos, että annat sen synnin tunnon armon. Herra, me emme voi nähdä emmekä tuntea itseämme, ellei sinun valosi loista kirkkana meidän yllemme. Ja sen takia armo ja totuus kulkevat käsi kädessä ja vapauttavat. Herra, kiitos siitä, että tämä ei ole pelkkää teoriaa. Sinun henkesi tekee tästä elävää todellisuutta tänä päivänä meidän keskellämme. Herra, sinä haluat vapauttaa, että sinun kansasi on vapaa. Herra, kun sinä lähdit liikkeelle messianissa voitelussa, ja sinä julistit sitä, Herra, henki on minun päälläni. Ja sinä, Herra, halusit, että kaikki tietävät sen, että sinä vapautat kansaasi. Herra, auta meitä näkemään se, että sinä murskasit rikki poliit käärmeen pää jo 2000 vuotta sitten. Auta meitä ottamaan oma asemamme Kristuksessa ja näkemään se, että me ollaan voittajan puolella. Herra, kiitos siitä, että tämäkin opetus saa olla, Jeesus, sinun kunniaksesi ja valheen, sieluviollisen valheen paljastamiseksi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Eli tämä on viisosainen ollut ja aloittiin jo perjantaina ja ollaan käyty, perjantaina käytiin lävitse, kuinka riivaajat ottavat ihmisen hallintaansa ja käytiin erilaisia seikkoja lävitse, muun muassa se, että voiko uskova olla vihollisen voiman alla ja jos voi, niin missä määrin. Eli tämä on Toimiksen sivulle äänitetty ja tämä tulee myös YouTubeen ja se on hyvin tärkeänä. Minä pidän sen takia, koska tästä alueesta on niin vähän opetusta. Englanninkielistä opetusta on aika paljon, mutta sielläkin mennään tällä alueella ihan laidasta laitaan. Ja sen takia niin mä haluan puhua tästä sen näkökulman, mikä mä uskon Herralta saaneeni. Ja eilen puhuttiin sitten tunnelukoista ja mielen linnakkeista ja sitten myös siitä, että mitä on vapauttaminen ja ketkä tarvii vapauttamista ylipäänsä. Mutta tänään mennään nyt sitten sellaiseen aiheeseen, kun mitä on kiroukset, suukiroukset, sielun sidokset, sisäiset valat ja haavat. Ja sitten myöskin sitten jälkimmäisellä opetustuokiolla käydään, kuinka puetaan Jumalan koko sota-asu päälle. Ja minkä takia meidän täytyy pukea Jumalan koko sota-asu päällä. Eli nämä on niitä tärkeitä seikkoja, joita on nyt huomioitava. Mutta mennään näihin suukirouksiin. Jotkut sanoo tällä tavalla, että ei meidän tarvitse näistä enää mitään tietää, kun me ollaan tultu uskoon, niin kirous on katkennut. Se on osa totuutta. Sillä hetkellä, kun ihminen on tullut uskoon ja hän on sisäistänyt Pyhän Hengen, ja uudesti syntynyt, saanut uuden sisäisen ihmisen ja uuden luonnon itselleen, niin kirous on hänen kohdallaan mennyt poikki. Mutta ongelmana meissä on se, että meissä on myös tämä vanha luonto, eli liha. Ja sen lihan mukana kulkee erilaisia riippuvuuksia, ja ne riippuvuudet kulkee näissä sukupolvelta toiselle tiettyinä asenteina, väärinä asenteina, väärinä tapoina, mitkä lapsi omaksuu sitten. Ja sen takia Jumala aikoinaan sanoi toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 34, kun Israelin kansa oli Horebivuoren juurella, ja Jumala antoi Mooseksen kautta lain Israelin kansalle, niin täällä Herra astuu alas pilvessä. Ja Mooses asettuu siellä Horebivuoren huipulla hänen läheisyyteen ja huusi Herran nimeä. Herra kulkee ne ohitsensä ja uusi. Herra, Herra on laupias ja armahtavainen Jumala, pitkämielinen ja suuri armossa ja uskollisuudessa, joka pysyy armollisena tuhansille, joka antaa anteeksi pahat teot, rikokset ja synnit, mutta ei kuitenkaan jätä rankaisematta, vaan kostaa isien pahat teot lapsille ja lasten lapsille kolmanteen ja neljänteen polveen. Monet on tätäkin väärin tulkinnut ja ajatellut tällä tavalla näin, että meillä on niin kuin kosto Jumala ja me emme pääse tästä näin, että jos isien pahoja tekoja on ollut. Ja juutalaisetkin aikoinaan käsittivät tämän aivan väärin. Hesekielin kirjassa täällä on sellainen pilkkalause, jota juutalaiset käyttivät aikoinaan. Se on luvussa 18. Ja Jumala vihasi tätä pilkkalausetta, mitä israelaiset käytti. Ja hän sanoi näin. Mikä teillä on, kun te lausutte tätä pilkkalausetta Israelin maasta? Isät söivät raakoja rypäleitä, lasten hampaat heltyivät.
Heillä oli tällainen ajatus, että meidän Jumalamme on niin pitkämielinen, että hän saattaa jopa siirtää sukupolvelta toiselle, että hän ei rankaisekaan niitä, jotka tekee syntiä, vaan hän rankaisee sitten lapsia tai lastenlapsia. Mutta Herra sanoo, että niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, Herra, ei tule teidän enää lausua tätä pilkkalausetta Israelissa, katso kaikki sielut ovat minun. Niin kuin isän sielu, niin pojankin sielu, ne ovat minun. Se sielu, joka syntiä tekee, sen on kuoltava. Ja jos mies on vanhurskas ja tekee oikeuden ja vanhurskauden, ja Jumala antaa sitten erilaisia asioita, tässä hän sanoo, että jos hän vaeltaa minun käskyni mukaan ja noudattaa minun oikeuksiani, niin että hän tekee sitä, mikä oikein on, hän on vanhurskas, hän totisesti saa elää. Eli Jumala halusi niin kuin varoittaa tässä näin kansansa, että älkää, ruvetko tuommoisia pilkkalauseita lausumaan, että joka ikinen, joka tekee syntiä, joutuu maksamaan niistä omista vääristä teoistaan myöhemmin. Amen. Ja tämä ajatus tässä näin, että Herra, Herra on armatavainen Jumala, pitkämielinen ja suuri armossa ja uskollisuudessa, joka pysyy armollisena tuhansille, antaa anteeksi pahat teot rikoksista synnistä, mutta ei jätä rankaisematta. Tämä ajatus on nimenomaan tärkeä sen takia, koska perheissä, suvuissa liikkuu asenteet, väärät asenteet, väärät arvot, väärät uskomukset, väärät tavat, väärät käytösmallit. Ja lapset näkee näitä ja ne periytyy. Ja tästä on kysymys, kun puhutaan suukirouksista. Jos lapsi näkee koko aika vääränlaista käyttäytymistä, vanhemmat puhuu loukkaavasti toisilleen, niin totta kai eihän se siunaus ole, vai mitä mieltä olette? Se on kirous ennemminkin. Ja sen tähden lapsi oppii tämmöisen väärän käytösmallin, ja sen takia puhutaan suukirouksista. Jumala haluaa vapautta, ja heti kun joku tulee uskoon, sä oot tullut uskoon, niin sä oot saanut uuden luonnon sisäsi ja sä oot alkanut siunaamaan, eikö niin? Sä oot alkanut rukoilemaan lähiomaistesi puolesta, sinusta on tullut siunauksien lähde. Tässä vaiheessa on korrektia huutaa, että halleluja. Sen tähden, että tää on niin hyvä uutinen, tää maailma on kiroja täys. Ja nyt Jumala haluaa tehdä meistä siunauksen lähteitä. Valitusvirsissä profeetta Jeremia kertoo tällä tavalla näin. Ja hän sanoo luvussa 5 ja jakeessa 7. Täällä on tilanne, jossa Nebukadnessar on hyökännyt Israelin maahan, Juudeaan, tuhonnut Jerusalemin temppelin ja jäänyt ihan hirvittävä tuho jäljelle. Ja osa kansaa on viety pakkosiirtoon. Jeremia valittaa ja rukoilee näin. Meidän isämme ovat syntiä tehneet, heitä ei enää ole. Me kannamme heidän syntivelkaansa. Ja tässä me nähdään, että kun ihminen syntyy sellaiseen perheeseen, missä käyttäydytään väärin, missä on ihmisiä, jotka on rikkinäisiä ihmisiä, mielenlinnakkeita, Jumalan sanan vastaisia ajatusmalleja, on tunnelukkoja ihmisille, joita me eilen käytiin lävitse, niin me nähdään, että lapsi kun elää tämmöisessä ilmapiirissä, niin hän sisäistää jossain vaiheessa sen samankaltaisen väärän asenteen ja ne haavat. Ja hän saa pahan hengen sisäänsä, mutta se ei ala vaikuttaa hänen elämässään heti. Vaan jossain vaiheessa hänelle tulee joku laukaiseva tekijä ja silloin se alkaa vaikuttamaan hänen elämässään. Ja sen tähden tämä ajatus tästä isien vastuusta, mistä puhuin eilenkin, miehellä on hengellinen vastuu pukeutua Jumalan koko sota-asuun ja suojella sitä perhettä rukouksen kautta. Se on miehen vastuu. Ja sen tähden, jos mies tekee näin, niin hän myös suojelee lapsiansa silloin. Ja lapset eivät pääse sen demonisen vaikutuksen alaiseksi. Myöskin valvova isä katsoo ja näkee, että lapsi ei anna lapsille lupaa katsoa demonisia japanilaisia piirrettyjä sarjoja tai jotain vastaavaa. Jos että lapset iloitsee ja ihastuu, niin kun me eilen perjantaina katsottiin se sana käärme, nahas, hebrean kielellä tarkoittaa myöskin semmoista lumoavaa persoonaa. Ja kun joku lumoutuu, kun hän katsoo pahuutta, niin se avaa hänen porttinsa pahalle hengille. Ja silloin jo ihan lapsetkin voivat
tulla pahojen henkien valtaamiksi. Henkilöt, jotka ovat olleet tuolla lähetystyössä, niin ovat sanoneet esimerkiksi Afrikassa, että pieniin lapsiin, kun he syntyvät, jo silloin manataan pahoja henkiä. Koska ajattelevat, että se on esi-isien henki, joka suojelee tätä lasta, mutta he eivät ymmärrä sitä, että ne on riivaja henkiä eikä esi-isien henkiä. Vaan on esi-isissä olleita riivaja henkiä, joka siirtyy sukupolvelta toiselle. Toinen ajokirja, luku 22, täällä puhutaan näistä Juudan pahoista kuninkaista, ja täällä sanotaan Ahasiasta näin. Hän oli 22 vuoden vanha tullessaan kuninkaaksi, ja hän hallitsi Jerusalemissa vuoden. Hänen äitinsä oli nimeltään Atalia, Omrin tytär. Hänkin vaelsi Ahabin suvun teitä, sillä hänen äitinsä oli häntä neuvomassa jumalattomuuteen. Niin hän teki sitä, mikä on pahaa Herran silmissä, samoin kuin Ahabin suku, sillä olivat hänen isänsä kuoleman jälkeen hänen neuvonantajiaan hänen turmioksensa. Tässä me nähdään, että me on tärkeää, neuvonantajien runsaus tuo menestyksen, mutta jos on paljon huonoja neuvonantajia, niin tulee turmio. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää valita ystävänsä tarkoin. Oletko sinä tarkka ystäviesi suhteen? Kannattaa olla nimittäin. Kannattaa kertoa omia salaisuuksiansa ihan kenelle tahansa. Amen. On tärkeää, että ystävät on luotettavia. Amen. Ja tämä vielä tuon toisen Samuelin kirjan tässä. Jae 21. Täällä sanotaan näin. Daavidin aikana oli nälänhätä, jota kesti 3 vuotta peräkkäin. Silloin Daavid etsi Herran kasvoja. Herra vastasi Saulin tähden, verivelan alaisen suvun tähden, koska hän surmasi gibeonilaiset. Saul oli ollut kuninkaana ja hän oli ollut ylipänä auktoriteettina ja hänellä oli vastuu koko Israelin kansasta. Ja hän toimi väärin, hän rikkoi lakia ja hän rikkoi gibeonilaisia vastaan, koska Israel oli tehnyt aikaisemmin liiton heidän kanssaan. Ja Saulilla ei ollut oikeutta siis surmata gibeonilaisia sen valan tähden. Ja nyt tuli kuivuus, ja koska nämä gibeonilaiset koko aika kirosivat Israelin kansaa, tuli kuivuus. Aivan samalla lailla meidän suvun ylle voi olla joku langettanut kirouksen tai joku suku on saattanut tehdä pahaa toiselle suvulle. Toinen suku kiroaa, puhuu vaan pahaa, puhuu vaan pahoja asioita ja se saa aikaan sitten sen, että puhuttu kirous, sanallinen kirous saa aikaan ongelmia. Ja tässä oli Israelissa ongelmia, oli nälänhätä, ei ollut satanut. Ja David rukoili ja kysyi Jumalalta, Jumala vastasi ja antoi ratkaisun tähän tilanteeseen. Ja jos me nähdään, että koko maan ylle voi tulla kirous, niin aivan hyvin suukunnan ylle voi tulla kirous. Moni ajattelee, että ei tämä koske meitä enää, uudenliiton uskovia, että nyt me eletään aivan uudenlaista aikaa. Onko Jumala muuttunut, minä kysyn. Ei. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän on antanut meille vanhan testamentin, vanhan ilmoituksen. Ja nyt hän on uuden testamentin, joka on uusi ja vielä tarkempi, täydellisempi ilmoitus. Mutta silti jumalalliset lait ja periaatteet ovat samat. Meillä ei ole enää rituaalilakia, mutta meillä on edelleenkin vanha testamentti annettu meille sitä varten, että se on meille opetukseksi. Monet eivät enää lue vanhaa testamenttiä. Mä sanon, että se on suurimpia tyhmyyksiä, mitä uskova voi tehdä. Koska koko Raamattu on annettu meille opetukseksi. Mennään eteenpäin. Eli periaate on tämä. Galattalaiskirja 6.7. Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Aivan samalla lailla, mitä suvut kylvävät, mitä perheet kylvävät, sitä he niittävät. Tämä on syy ja seurauksen laki, ja sitä ei yksikään uskova voi päästä karkuun. Jos me puhumme hyvää, jos me teemme hyvää, me saamme niittää hyvää. Mutta jos me puhumme pahaa, teemme pahaa, me saamme niittää pahaa. Me varmaan kaikki ollaan tästä samaa mieltä. Ja silti monet ajattelee, ei suukiroukset enää vaikuta, että nyt kun me ollaan tultu uskoon, me ollaan vapaita tästä. Emme me ole vapaita syyn ja seurauksen laista. Ja tämä on otettava huomioon.
Ja sen tähden, kun me puhutaan tietynlaisesta syntikäyttäytymistä, joka siirtyy suvusta toiseen, niin meidän täytyy ymmärtää, niin kuin me katsottiin näissä aikaisemmissa opetusjaksoissa, niin niissä demonit siirtyvät suvusta toiseen. Ja demonit pääsevät ihmiseen sitä kautta, että ihminen alkaa ajattelemaan, toimimaan, puhumaan sillä tavalla kuin demoni haluaa. Jumalan sanat vastaisesti. Alkoholismi ja addiktiot, ne liikkuu suvussa, siirtyy suvussa. Insesti, avioerot, uskottomuus, selvästi tämmöinen vääränlainen käyttäytyminen, se käytösmallit siirtyvät suvussa. Aggressiivinen käytös, väkivalta siirtyy suvussa. Ja myös pelkotilat, masennus ja itsemurhat, selvä trendi, selvästi nähtävissä, että nekin liikkuvat suvussa. Se on nimittäin valtava siunaus, kun yksikin ihminen tulee uskoon suvussa. Sä alat rukoilemaan ja siunaus alkaa virtaamaan, kuulkaa, niin se on todella, voit onnitella ittees siinä oikein. Wow! Se on hienoa, mä oon tullut uskoon. Nyt siunaus alkaa leviämään, eikä, ja sunkin sukuun voi tulla kerta kaikkiaan niin vapauttava voima. Taikausko voi siirtyä suvussa ja sairaudet myöskin voi kulkea suvussa. Niin kuin me katsottiin jo eilen, ja voidaan katsoa tämä Markuksen evankeliumin luku 9. Siellä nimittäin on tämä kuunvaihe tautinen poika. Otetaan sitä toinen. Markus 9:14. Kun he tulivat opetuslasten luo, näkivät he paljon kansaa heidän ympärillään ja kirjanoppineita väittelemässä heidän kanssaan. Ja kohta kun kaikki kansainet näki, hämmästyivät he ja riensivät hänen luoksensa ja tervehtivät häntä. Hän kysyi heiltä, mitä te väittelette hänen kanssaan. Silloin vastasi eräs mies kansan joukosta hänelle, opettaja, minä toin sinun tykäsi poikani, jossa on mykkähenki. Ja missä se vain käy hänen kimppuunsa, riuhtoo se häntä ja hänestä lähtee vaahtoja, hän kiristelee hampaitaan ja hän kuihtuu. Ja minä sanoisin opetuslapsillesi, että he ajaisivat sen ulos, mutta he eivät kyenneet. Eikö se ole muuten merkillistä, että vanhan testamentin aikaan ja myöskin Jeesuksen aikaan ihmiset kun näki tämmöisiä sairauksia, he kykenivät erottamaan sen, milloin on kyseessä henkivalta. Jos mennään tuonne Afrikkaan, mennään kolmansiin maihin, he kykenevät erottamaan sen, milloin on kyseessä henkivalta. Sitten kun tulee länsimainen kaikki tietävä ihminen paikalle, ja katsoo, ahaa, nyt on välittäjäaineista kysymys. Ja tämä niin kuin harmittaa mua sen tähden, että tämä meidän valtava viisaus on saanut aikaan sen, että me emme pysty enää auttamaan ihmisiä. Ja sen takia ei tule apua, kun ihmiset ovat hylänneet Jumalan sanan ilmoittaman totuuden. Ja että on olemassa pahoja henkiä. Ja vielä pahempaa on se, niin kuin mä eilen sanoin, että monissa seurakunnissa ei saa puhua mitään niistä, ei saa opettaa, ei saa kertoa mitään, ja vihollinen nauraa. Ihan on iloinen siitä. Hän vastasi heille sanoen, voi sinä epäuskoinen sukupolvi, kuinka kauan minun täytyy olla teidän luonanne, kuinka kauan kärsiä teitä, tuokaa hänet minun tyköni. Niin he toivat hänen tykönsä, ja heti kun hän näki Jeesuksen, kouristi henki häntä ja kaatui maahan. Kieritteli itse ja hänestä lähti vaahto. Ja Jeesus kysyi hänen isältään, huomatkaa, kuinka kauan aikaa tätä on hänessä ollut. Niin hän sanoi, pienestä pitäen. Pienestä pitäen. Toisin sanoen, saattaa hyvinkin olla ollut suvussa kulkeva tällainen demoni, joka aiheutti hänessä tällaista kaatumatautia tai kunnanvaihetautia, niin kuin jossakin, oliko se Matteuksessa, sanotaan näin. Sitten on vielä, se ei näy tässä kunnolla, mutta jos on perheessä jatkuvasti sattuvia onnettomuuksia. Meille voi kaikille tulla onnettomuuksien jaksoja ja kausia. Me tiedetään, että onnettomuudet tulee yleensä ryppäissä. Oletko pannut merkille? Joo. Ne tulee ryppäissä. Mutta sitten tulee taas pitkä kausi, jolloin sä voit olla ihan vapaa. Joo. Mutta sitten, jos ihmisellä on tai perheessä jatkuvasti onnettomuuksia, niin silloin on kyseessä siitä, että saattaa kyllä olla demoninen vaikutus siellä. Ja tämä on otettava huomioon. Okei, mennään eteenpäin. Okei, kaikki teistä ei ole nähnyt tätä meidän iloista taivasmatkaajaa. Mutta mä haluan nyt kertoa teille kuitenkin, mikä tämä idea on.
Idea on se, että kun me tullaan uskoon, niin Jumala on luonut meihin uuden kolminaisuuden, uuden hengen, jota Raamattu käyttää nimeltä lapseuden henki. Mm. Ja myöskin Raamattu kertoo Romalaiskirje 8.6, että meille on annettu uusi hengen mieli. Hengen mieli, joka käsittää Jumalan sanaa, joka on yhdistynyt Jumalan hengen kanssa. Ja meille on sitten kuitenkin tämä vanha ihminen myös, jossa on tämä orjuuden henki ja lihan mieli. Ja koska me olemme tällaisia, meidän mielemme on jakautunut. Meillä on kaksi tahtoa, niin kuin Roomalaiskirjan luku 6 kertoo. Ja sen takia meillä on usein sisäistä ristiriitaa tämän jakautuneen tahdon kanssa. Eli nyt kun sä oot tullut uskoon, niin sinun uusi sisäinen ihmisesi on kirouksesta vapaa. Se on suukirouksesta vapaa. Ja se on liitossa Kristuksen kanssa. Ja sen takia Galaattalaiskirje luku 3 ja jae 13 sanoo näin. Kristus on lunastanut meidät lain kirouksesta, kun hän tuli kiroukseksi meidän edestämme. Sillä kirjoitettu on, kirottu on jokainen, joka on puuhun ripustettu. Toisin sanoen, sinä olet vapaa henkesi puolesta, uuden sisäisen ihmisen puolesta saat vapaa kirouksesta. Mahtavaa, demonin vapaata aluetta. Ainoa alue tässä maailmassa, joka on pahan vallassa, niin vihollinen ei voi tulla, on sinun henkesi. Eikö se ole hienoa? Ajattele, jokainen, joka ei ole uudesti syntynyt, on täysin käärmeen hallintavallan alla. Käärme hallitsee siellä, missä on syntiä. Ja meidän vanha ihmisemme, meidän lihamme on syntinen kurja ja kuuluu ristille, sen kuuluu kuolla. Amen. Ja meillä on tämä orjuuden henki vielä, jossa on näitä opittuja tapoja, suvussa kulkevia opittuja tapoja. Meillä on lihan mieli myöskin ja vääriä perittyjä asenteita, mutta ne kuolee ristillä. Amen. Jos me suostumme kuolemaan itsellemme. Uskovan tehtävä on kuolla itselleen ja nousta kuolleista samanaikaisesti. Se on, meidät on kutsuttu nousemaan kuolleista ja myöskin kuolemaan. Ja te näette tässä näin salakavalan käärmeen. Käärme hyökkää vain lihan kautta. Se ei koskaan hyökkää hengen kautta. Se ei pääse sille alueelle, mutta se hyökkää lihan kautta. Ja sen takia sä tarvit ystävä ristin henkesi ja käärmeen väliin. Käärme ei pure puuta. Se puree lihaa. Uskotko tämän? Me laitetaan risti väliin, niin se ei pure puuta. Se puree lihaa. Liha jos elää, niin se, silloin se pääsee puremaan ja pistämään sitä. Ja me emme uskovina enää saa antaa meidän jäseniämme vääryyden aseiksi synnille. Miten me voidaan, jos me lyömme tällä kädellä, niin tämä on vääryyden ase. Mutta kun sä paijaat ja silität, niin silloin se on vanhurskauden ase Jumalalle. Eikö niin? Ja sen tähden meidän tarvii löytää tämä vapautus. Tässä lihassa on ne mielenlinnakkeet. Täällä on tunnelukot. Ei täällä mitään tunnelukkoja ole. Sinussa on jotain täysin ehyttä, ajattele. Sä lähdet liikkeelle koko aika terveydestä ja eheydestä käsin. Et siitä, ootko huomannut, kuinka on monia ihmisiä, jotka tulee aina ja sanoo näin, että niin, mutta kun mä olen tämmönen uhri. Niin, mutta kun mulle tehtiin pahaa vuosia sitten. Niin, mutta kun mua on satutettu. On sairauden identiteetti. Luovuus siitä. Sun todellinen identiteetti on se, että sä oot terve. Käydä naapurin puoleen ja sanoo, että ootko sä terve? Sä olet terve, jos sä oot uudesti syntynyt. Ei anna luulla olla terve. Me ollaan terveitä, koska meillä on uusi sisäinen luomus. Okei, jätetään nyt suukiroukset ja mennään sielun sidoksiin. Me elämme negatiivisten sielun sidosten aikaa, koska niin monet ihmiset elää haureudessa tänä aikana. Niin monet elää avoliitossa, niin monet elää haureudessa, lyhytaikaisissa seksisuhteissa ja saavat negatiivisia sielun sidoksia, vaikka kuinka paljon, jotka on demonisia sidoksia. Ja sen takia, mutta puhutaan ensin positiivisista sielun sidoksista ja hengen yhteyksistä. David ja Joonatan, joka oli Saulin poika, he tekivät aikoinaan tällaisen liiton keskenään.
Vanhan testamentin aikana tehtiin tällaisia liittoja, jotka, ja niillä on todellakin hyvin voimakas puutteleva merkitys meille vielä tänä päivänä. Sanotaan näin, että kun hän oli lakannut puhumasta Saulin kanssa, kiittyi Joonatan kaikesta sielustaan Davidin, ja Joonatan rakasti häntä niin kuin omaa sieluansa. Ja tässä on muuten sellainen asia, että homoseksuaalit käyttää tätä jaetta hyväksi. Ajatelkaa, kuinka kieroutuneessa yhteiskunnassa me elämme. Ei voida ymmärtää sitä, että joku voi olla puhdas tällainen liitto, joka Jumala on yhdistänyt, että puhdasta kiintymystä ei. Koko tämä yhteiskunta on muuttunut niin seksuaaliseksi ja niin kieroutuneeksi, että heti ajatellaan jotakin täysin väärää. Saul otti hänet sinä päivänä luoksensa, eikä sallinut hänen enää palata isänsä kotiin. Ja Joonatan teki liiton Davidin kanssa, sillä hän rakasti häntä niin kuin omaa sieluansa. Ja Joonatan riisui viitan, joka hänellä oli yllänsä, ja antoi sen Davidille ja samoin takkinsa, vieläpä miekkansa, jousensa ja vyönsä. Ja tässä me nähdään positiivinen sielun sidos. Te olette kuullut verivaloista. Verivaloa tehdään sillä tavalla, että joku viiltää itsensä haava ja toinen viiltää haava ja iskee haavat yhteen. No mitä siinä tapahtuu? Demonit siirtyy. Tulee sielun sidos. Veriliitto on sielun sidos ja tulee demonit vahvistaa sitä. Tässä tapauksessa, kun David ja Joonatan teki liiton keskenään, Jumala vahvisti sen liiton. Ja sen tähden, kun me mennään ja katsotaan alkuseurakunnan yhteyttä, apostolien tekoja, lukua 4, niin täällä me nähdään, että uskovaisten suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Eikä kukaan heistä sanonut omaksensa mitään siitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Tässä me nähdään positiivinen sielun sidos, voimakas hengen yhteys. Ajatelkaa, he olivat yhtä mieltä. Ei ollut säpinää, ei ollut riitaa, ei ollut vääntöä, ei ollut taistelua. Herra lisäsi joka päivä heidän yhteyteensä lisää ihmisiä. Yhteyden tähden. Eli tämmöinen positiivinen sielun sidos on hyvä asia. Sopimusrukous on yksi esimerkki tästä. Siellä Matteuksen evankeliumissa luvussa 18 sanotaan sillä tavalla, että siinä, missä 2 tai 3 on kokoontunut minun nimeeni, siinä minä olen heidän keskellään. Ja vielä minä sanon teille, jos 2 teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaassa. Ja tässä nimenomaan tapahtuu tällainen hengen yhteys ja sielun sidos tätä tilannetta, tätä rukousta varten. Avioliitto on kaikkein lähin tällainen sielun sidos ja hengen yhteys. Siinä 2 kolminaisuutta yhdistyy keskenään. Monet ajattelee sitä, että mies liittykö, luopuko isästänsä ja äidistä, liittykö vaimoonsa ja 2 tulevat 1 lihaksi, että se on vain seksuaalinen yhdistyminen ja sillä selvä. Ei, koko kolminaisuus yhdistyy. Ja sen tähden, jos joku harjoittaa haureutta ja avioliiton ulkopuolista seksiä, niin Raamattu sanoo, että jokainen synti, mitä ihminen tekee, hän tekee ruumin ulkopuolella, mutta haureuden harjoittaja tekee syntiä ruumistansa vastaan. Hän sisäistää pahan hengen saman tien. Ja sen takia on äärettömän tärkeää oivaltaa tämä asia. Kaksosilla on aivan erityinen yhteys. Jos he ovat nimenomaan samanmunaisia kaksosia, että ne on niin todella ihan identtisiä, niin niillä on todettu olevan kyllä tällainen erityinen yhteys myös. Ja sitten myös hengellinen vanhemmuus. Jos sinä johdatat jonkun uskoon, niin sulla on aivan erityinen yhteys tähän ihmiseen. Hän on niin kuin sun oma lapsesi. Ajattele. Meillä voi olla hengellisiä sukuja. Edelleen on olemassa hengellisiä patriarkkoja. Sä voit aloittaa hengellisen suhun. Okei, mennään eteenpäin. Mikäs toi storge on? Storge, mä oon ottanut sen vaan siihen. Storge on kreikankielinen sana, se viittaa vaistorakkauteen. Ja se on nimenomaan, jos mä ajatellaan suukirousta ja suvussa kulkevaa siunausta, se on sen perusta sen tähden, koska ihmisillä on luonnollisesti sellainen Jumalan antama kyky ja halu rakastaa omia jälkeläisiänsä. Ja sen takia heillä on erityinen sidos heihin.
lyhyesti sanottuna. Sukuja. Sukulaisia. Kyllä. Okei, mutta nyt mennään näihin negatiivisiin sielun sidoksiin. Ja mä oon laittanut otsikoksi tuon, että narsistinen persona voi hallita niitä, jotka ovat alistuneet hänen auktoriteettinsa alle. Otetaan joku voimakas tahtoinen henkilö perheessä, joka alistaa muita täysin, niin siinä on negatiivinen sielun sidos. Joku voi ihmetellä, että miksi ihmeessä nainen ei lähde, vaikka mies hakkaa. Nainen ei lähde sitä pois siitä suhteesta. Miksi ei lähde? Siksi, koska toinen on hengellisesti alistanut toisen täydellisesti. Siksi, koska siinä on sielun sidos. Ja siksi, koska siinä on demoninen auktoriteetti, joka hallitsee tätä toista henkilöä, hän ei uskalla lähteä. Minkä tähden eräs henkilö tuolla Jenkeissä kaappasi nuoren tytön, ja tämä tyttö, oliko hän nyt vuoden sitten tämän henkilön kotona, ja häneltä kysyttiin sitten, kun hän pääsi vapaaksi, että miksi et karannut? Niin hän sanoi, että en minä uskaltanut, koska hän uhkaili, että hän tulee ja hän tappaa mun äitini ja mun isäni. Hän oli tämän henkilön demonisen auktoriteetin alla. Ja sen tähden me emme voi syyllistää, emmekä me voi sanoa aina, että se oli sun syys, miksi sä otit niitä iskuja vastaan, miksi sä et lähtenyt sitä suhteesta pois, vaikka tuli turpiin joka toinen päivä. Se johtuu nimenomaan siitä, että sinun on henkivalta, joka alistaa toisen. Negatiivinen sielun sidos. Niin kuin mä sanoin, haureus johtaa sielun siteisiin, mutta samoin, mikä kuulostaa erittäin epäreilulta, myös insesti ja raiskaus. Jos joku raiskaa toisen, niin siinä demonit siirtyy. Koska se on järkyttävä kokemus ja koska se on seksuaalinen kokemus. Demonit siirtyy ja myös se väkivallan kohteeksi joutunut valitettavasti näiden lakien mukaan sisäistää pahan hengen. Ja se tulee sen järkytyksen kautta, se tulee sen raiskauksen, sen seksuaalisuuden tähden. Ja siinä tulee tietynlainen sielun sidos raiskaajan ja sen raiskatun välille. Ja nyt tämä raiskattu tai insestin kohteena ollut pieni lapsi, hänellä on alitajuinen demoninen sidos siihen henkilöön, joka on rikkonut häntä vastaan, ja voi olla, että se vainoaa häntä alitajuisesti koko hänen elämänsä, ellei häntä vapauteta. Jeesus on kuitenkin tullut vapauttamaan ihmisiä tällaisista hirvittävistä rikoksista. Ja tämmöisistä rikosten kohteeksi joutumisesta. Ja sen tähden tämä on loppujen lopuksi hyvä sanoma, vaikka puhutaan vakavista aiheista. Meillä on oikeasti vastaus Jeesuksessa. Meillä on oikeus apu hänessä. Ihmiset tarvitsevat vain oivaltaa se, että näissä tilanteissa siirtyy demoneita. Näitä ihmisiä ei voida lääkkeillä auttaa. Ja voi olla, että psykoterapiakin tarvitaan vuosikausia eikä siltikään tule apua. Miksi? Koska se demoni ei lähde välttämättä psykoterapialla pois. Tarvitaan vapautus, tarvitaan sielun hoitoa. Ja kun mä puhun vapauttamisesta, mä en tarkoita sitä, että kaikkien ihmisten kohdalla pitää mennä hirveästi huutamaan ja käskemään riimaa ja pois. Ei. Aivan monissa tapauksissa, useimmissa tapauksissa sielun hoidollinen keskustelu ja vapauttaminen tapahtuu sillä tavalla, että demoni ei pidä mitään ääntä, kun se lähtee. Kun ihminen vaan tunnistaa tilanteen ja tajuaa, mistä tämä kaikki johtuu. Ja se totuus tekee hänet vapaaksi. Te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Valhe ei vapauta ketään. Valhetta on pimeys ja vihollinen liikkuu pimeydessä. Se on peto, joka saalistaa pimeässä. Mutta Jeesus tuo valon sinne. Ja nyt sitten yksi, mikä mä oon havainnut hyvin, hyvin usein, on tämä. Jollakin on kuollut joku rakas omainen. Ja hän ei pääse surusta eroon. Vuosikausia surua. Se on negatiivinen sielun sidos. Ja siinä on vihollinen välissä. Ja usein sieluhoidollinen vapauttaminen, niin hän pääsee siitä eroon. Ja sitten hän ei enää, tämä henkilö ei vainoa. Ja se on hyvin, hyvin tärkeä. Sitten on yksi
kun on näitä lahkoja ja lohkoja ja on karismaattista johtajuutta ja on vääränalaista karismaattista johtajuutta. Jos joku on erittäin voimakastahtoinen johtaja, niin hän voi johtaa koko lauman aivan jonnekin hevonkuuseen. Se on ihan totta ja niitä on nähty. Eli tuolla oli Jenkeissä oli aikoinaan se ikävä tapaus 70-luvussa, joka perusti sen Jonestownin. He tekivät joukko itsemurhassa. Ne tekivät joukko itsemurhan sen mielipuolen tähden. Se oli negatiivinen sielun sidos. Hän hallitsi koko porukkaa. Ja nämä on vaarallisia asioita. Ja sen takia on äärettömän hyvä asia, että seurakunnassa on vanhimmisto. Ja tällainen kollektiivinen porukka, joka tekee päätöksiä. Kun yksi nousee muiden yläpuolelle, se on usein ongelmia. Jenkeissä on paljon tällaisia seurakuntia, missä on yksi ainoa johtaja, karismaattinen johtaja, ja sillä on ollut suuria ongelmia tämän tähden. Mutta siitä ei sitten sen enempää sitten. Okei, sielun sidoksen voi tunnistaa siitä, että sinun sieluasi sitova henkilö vainoaa sinun ajatuksiasi. Et pääse siitä henkilöstä eroon. Joka päivä se tulee se henkilö sinun mieleesi ja se loukkasi mua. Se on tehnyt mulle pahaa. Sä pääsit sitä eroon. Se ajatus vainoaa sinua. Sielun sidos. Taikka sulle tulee seksuaalisia fantasioita, ajatusmalleja, joku henkilö. Sä kuvittelet jotakin seksuaalisuutta hänen kanssaan. Se on haureuden aiheuttama negatiivinen sielun sidos, joka on demoninen. Ja sä et pääse siitä ajatuksesta vapaaksi. Näitä on uskovilla paljon. Joku voi ajatella, eikä nyt uskovilla sentään. Kyllä niitä vaan on. Eli mieli voi olla pelon, häpeen tai itsesyytösten valtaama, jos on ollut insestin uhri. Ja ihminen ei pääse koko elämän aikana siitä eroon. Se on demoninen sielun sidos. Se demoni koko aika tuottaa niitä mielikuvia. Ja kun ihminen saa tietää, että hyvänen aika, mullahan on mahdollisuus vapautua. Tämä on mahtavaa. Jeesus tekee ihmiset vapaaksi. Raiskauksen seurauksena mieli voi olla täynnä vihaa tai katkeruutta. Ihminen ei enää millään päästä katkeruuden yli. Ja se myrkyttää häntä itseään. Ja se raiskaaja voi olla tiellä tietymättömillä siellä ja tehdä pahaa lisää eikä tiedä mitään, mutta tämä henkilö, joka on kokenut väkivaltaa, myrkyttää itseensä. Katkeruus on, se on hirveätä myrkkyä. Se on käärmeen myrkkyä, joka tappaa ihmisen. Ja niin kuin mä sanoin eilenkin, että kannattaa tehdä itselleen se palvelusta, vapauttaa itsensä antamalla anteeksi. Monet ajattelee, että jos minä annan anteeksi, niin minä vapautan sen henkilön sitten tuomiosta. Ei, luovuta hänet Jeesukselle. Jeesus on oikeamielinen tuomari. Ei takuulla tule väärää tuomiota häneltä. Luovuta Jeesukselle. Mieli voi olla täynnä loputonta surua, ahdistusta ja kaipausta niin kuolleen omaisen tähden. Tai mieli voi olla kaiken aikaa eilisessä loukkauksen tähden. Tällaisia uskovia on paljon, joita on loukattu, he ei ole antanut anteeksi. Ja se on todella, todella ikävää katsella. Sitten voi olla myöskin sitä, että vanhemmat kontrolloi, manipuloi lapsiansa. Ei päästä lapsiansa vapaaksi. Lapsi on saattanut muuttaa johonkin ja perustaa oman kodin. Ei vieläkin manipuloidaan ja kontrolloidaan. Tämä on sielun sidos. Tämä on negatiivinen sielun sidos, missä demonit vaikuttaa. Ja lapsi voi kokea suurtakin ahdistusta ja masennusta. Koska sen takia siellä sanotaan, mies luopukoon isästä ja äidistään. Ja liittykö vaimonsa. Myös vaimon täytyy luopua. Eikö vaan? Okei. En sano mitään. Okei, sitten mennään sisäisiin valoihin. Ja nämä on myöskin erittäin voimakkaita kirouksia. Ja nämä sisäiset valat vannotaan usein jo lapsuudessa. Mutta ihminen ei välttämättä oivalla tietenkään, kun hän on lapsi, että hän on vannonut valan. Mä näen esimerkkejä kohta.
Mutta sitten kun hän alkaa kasvamaan ja tulemaan vanhemmaksi, niin sitten yhtäkkiä hänen elämänsä alkaa tulemaan sellaista katkeruutta tai sellaisia asioita, että hän niin kuin kokee, että hän ei ole vapaa. Tulee tunnelukkoja, hän on ollut mielenlinnakkeita, hän ei vaan ole vapaa. Hän reagoi väärin eri tilanteissa ja hänellä on aina ongelmia siinä. Hän on jatkuvasti semmoista, niin kuin katsottiin eilen, sellaista ylivirittyneisyyttä ja reagoi, ylireagoi ja on impulsiivinen ja räjähtelee ja näin poispäin. Mennään 4. Mooseksen kirjaan. Tämä on erittäin tärkeä kohta. 4. Mooses 30 on erittäin tärkeä. Tämä on lupauksia koskeva laki. Ja Mooses puhui israelilaisille kaiken, mitä Herra oli Mooseksen käskenyt puhua. Ja Mooses puhui Israelin suurkuntien päämiehille sanoen, näin on Herra käskenyt. Kuulkaa tarkkaan. Jos joku tekee lupauksen Herralle, tai valalla vannoin sitoutuu kieltäytymään jostakin, älköön hän rikkoko sanansa, vaan tehköön kaiken, mitä hänen suunsa on sanonut. Tämä sana on madur, joka tarkoittaa vannoo valan, ja se vala, se bua, tarkoittaa valaa ja kirousta. Elikkä tämä valan vannominen on yhtä kuin itsensä kiroamista samalla. Jos minä en toteuta sanojani, minä olen siis kirottu. Ihminen tavallaan tekee tällaisen valan. Apostolien teot 23 selventää tätä. Täällä nimittäin oli tietty porukka, joka halusi päästä surmata Paavalin. Ja he menivät ylipappien ja vanhinten luo ja sanoivat, me olemme kirouksen uhalla vannoneet. Ette me mitään maista ennen kuin olemme tappaneet Paavalin. Kirouksen uhalla vannoneet. Ja tässä me nähdään, että on kysymys vakavasta asiasta. Yhä vieläkin uskova voi vannoa. Ja mä oikein haastan sut miettimään tällä hetkellä ja pyytämään sitä Pyhältä Hengeltä, Pyhä Henki, nosta mun mieleen, jos siellä alitajunnassa on joku sellainen sisäinen vala, minkä mä olen vannonut joskus, vaikka ihan lapsena. 4. Mooses 30 jatkaa. Jos nainen ollessaan nuorena tyttönä isänsä kodissa tekee lupauksen Herralle tai sitoutuu kieltäytymään jostakin, ja hänen isänsä kuulee hänen lupauksensa tai sitoumuksensa, eikä hänen isänsä hänelle siitä mitään puhu, niin kaikki hänen lupauksensa ja kaikki hänen sitoumuksensa, jolla hän on kieltäytynyt jostakin, olkoon pätevät. Tässä nimenomaan tämä ajatus, jos joku tekee lupauksen Herralle, siis valalla vannoen sitoutuu, sitoo itsensä, tekee itsellensä tämmöisen pakon, sitoumuksen. Eli tämä on niin kuin, tämä vannominen on oikeasti sellainen tavalla, että ihminen sitoo itsensä. Siinä on todistajat vieressä, siinä on Jumalan enkeli vieressä todistamassa, siinä on se demoni. Se johtaja demoni, mistä me ollaan puhuttu eilen, se on todistamassa. Jos minä rikon lupaukseni, niin minä teen syntiä. Se on ikään kuin poliisi, joka valvoo tässä sitä lakia. Noudatanko minä lakia vai en? Ja sen takia mä joskus kyselin Herralta tätä, että no mitä sitten, jos uskova tällä tavalla tekee valan, niin kuka hänet tästä päästää, kun jos nuori nainen tekee valan ja isä sanoo, että et saa vannoa tuolla tavalla ja noin, niin silloin tämä isä pystyi päästämään tämän nuoren naisen, jos hän puhui siitä säädetyn ajan kuluessa. Ainoa, joka voi meidät vapauttaa tästä, on meidän isämme. Meidän isämme, jos me ollaan menty vannomaan väärin, jos me ollaan menty vannomaan semmoinen vala, että me ei millään pystytä sitä täyttämään, niin silloin meidän isämme voi vapauttaa meidät. Taivaallinen isämme. Ja sen tähden meillä on myöskin ulospääsy. Ne miehet, jotka tekivät tämmöisen kirouksen uhalla valan, että heidän piti surmata tämä Paavali, niin heillä oli ulospääsy siitä, tai he luulivat näin, mutta ylipappi saattoi vapauttaa heidät. Tai näin he luulivat todennäköisesti, ja totuus on kuitenkin se, että he kirosivat itsensä pysyvästi siinä. Jeesus kielsi meitä vannomasta. Matteuksen evankeliumissa luvussa 5 ja vuori saarna, niin Jeesus sanoo täällä tällä tavalla näin, että
Olkoon teidän puheenne, tämä lue jakeesta 34, minä sanon teille, älkää ensinkään vannoko, älkää taivaan kautta, sillä se on Jumalan valtaisto, älkää maan kautta, sillä se on hänen jalkojensa astin lauta. Älkää myöskään Jerusalemin kautta, sillä se on suuren kuninkaan kaupunki. Älä vanno pääsi kautta, sillä et sinä voi yhtäkään hiusta tehdä valkeaksi etkä mustaksi. Nyt me nähdään kuitenkin, että vannominen on Raamatussa Jumala vannoo. Ja hän vannoi itse kauttansa, siellä sanoo, onko hebrealaiskirja, koska ei ollut ketään suurempaa, jonka kautta hän olisi voinut vannoa. Jumala voi vannoa, koska hän pitää lupauksensa aina. Aina. Ja periaatteessa ihminenkin voi vannoa, jos hän pitää lupauksensa. Mutta jos me emme ole täysin luotettavia, niin on parempi, että emme mene vannomaan. No suomalaiset harvemmin sanoo, että mä vannon, että mä teen, mutta kyllä jotkut kyllä käyttää sitä, se on paha, jos sitä käytetään. Vannominen voi sisältää myös katkeruuden juuren. Annan myös kohta esimerkkejä siitä, koska hebrealaiskirja 12 ja... Täällä sanotaan näin. Pitäkää huoli siitä, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, ettei mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriöitä ja monet sen kautta tule saastutetuiksi. Monet sen kautta. Jos sinä olet katkera, jos minä olen katkera, niin monet sen kautta voivat tulla saastutetuksi. Kuka on tämä, joka saastuttaa? Kuka saastuttaa? Sielun vihollinen. Ja sen takia meidän täytyy muistaa, että tässä on niin kuin demonit mukana koko aika. Okei. Nyt kun ihminen on kasvanut sen alitajuisen valan kanssa, hän on lapsena sen vannonut, mä en koskaan anna isälleni anteeksi. Mä en koskaan anna äidilleni anteeksi, että hän teki mulle tämän. Ei tarvitse kuin kerran sanoa tämä, se riittää. Siinä tulee syyttäjä vierelle, joka on kuullut sen. Ja nyt tämä syyttäjä alkaa vaikuttamaan tämän ja muistuttamaan pikkuhiljaa. Ei hän muistuta siitä valasta, vaan siitä teosta. Sua vastaan rikottiin. Sua vastaan rikottiin. Ja sitten hän alkaa miettimään ja sitten tulee se katkeruuden mieli. Ja sitten alkaa tulemaan niitä koston ajatuksia. Ehkä ihminen alkaa kiroamaan jopa teoillaan, jonka seurauksena hän sisäistää tämän pahan. Ja lopulta siitä tulee alitajuinen ja ihminen elää vuosia sen kanssa ja sitten se rupeaa jossain vaiheessa, kun sitä vihollista ja sitä henkeä on ruokittu riittävästi ja se henki on kasvanut ihmisen sisällä riittävän vahvaksi, niin se henki alkaa hallitsemaan sitä ihmistä ja voi tulla mielisairauksia, voi tulla masennuksia, ahdistuksia ja vaikka mitä. Kaikki lähtee yhdestä pienestä viattomasta väärinkäsityksestäkin joskus. Ajatelkaa. Ja sen tähden joku voi sanoa lapsena, mä en koskaan onnistu missään. Mun isänikin sanoi niin, mun äitinikin sanoi niin, mä en koskaan onnistu missään. Siitä tulee tunnelukko ja sitten siitä tulee sisäinen vala ja sitä sisäistää pahan hengen ja sitä kasvaa tämän asenteen kanssa. Ja siitä tulee, hän on itse jo silloin kielensä ja puheensa kautta suuntanut elämäänsä siihen suuntaan, että hän ei pyrikään mihinkään onnistumisiin missään. Se on hänen identiteettinsä. Joku voi sanoa, mulle sattuu aina vaan pahoja asioita, ei koskaan mitään hyvää. Kaikki menee pieleen. Onko tuttua? On reellinen. On. Ole reellinen. Joo, ei näitä ei parani sanoa, koska näistä tulee helposti sisäisiä valoja. Ja sitten voi tulla tällaisia esimerkkejä tuomitsemisesta ja odotuksista, jotka liittyy tähän katkeruuden juureen. Et kaikki naiset on samanlaisia, kontrolloivia, niin kuin mun äitini. Eli ihminen tekee tällaisen valan, ja sitten kun hän menee naimisiin, tämä vala on tämän miehen ja tämän naisen välissä. Ja siinä on se tuomari siinä, se syyttäjä siinä välissä. Ja se suhde ei tahdo millään onnistua, koska tällä miehellä on se valan tähden näitä ennakkoluuloja. Toikin pyrkii kontrolloimaan mua, toikin pyrkii hallitsemaan mua. Mä en anna sun hallita itseäni ja sitten tulee tää kiista. Se on sisäinen vala. Tai sitten ajatus, että mä en suostu koskaan enää paljastamaan sydäntäni yhdellekään naiselle, koska heihin ei voi luottaa. Tää haava on voinut tulla...
jos joku on ollut aikaisemmin naimissa, mennyt uusiin naimisiin esimerkiksi, ja haavoittunut, hän on tehnyt sen jälkeen tämmöisen suojakuoren itsensä ympärille. Ei avaudu rakkaudelle enää, ei avaudu Jumalan rakkaudelle. Jos ei ole Jumalan rakkautta, niin eikö ihminen ole silloin aika tyhjä? Ei hänellä ole mitään antaa enää puolisolle. Sitten menee naimisiin jonkun toisen kanssa, joka on ihan yhtä haavanen. Joka odottaa, että ruoki mua rakkaudella, ruoki! Ja toinen, kumpikin on yhtä köyhä, yhtä tyhjä. Ja mitä tästä tulee? Kaksi etäistä ihmistä, jotka ei pääse toisiaan lähelle. Ja sen tähden meillä on niin mahtava, mahtava Jeesus, joka voi murtaa meidän kovan kuoremme ja täyttää meitä sillä nestemäisellä rakkaudella. Täyttää meitä rakkaudella niin, että meistä alkaa se oikein pursuamaan ylipapun ranskaa. Pursuamaan ylipapun. Niin, että me voidaan oikein todella... Mä oon tehnyt sellaisen päätöksen, että aina kun mä näen teidän, mä pyrin halaamaan häntä. Mä sanon oikein, että nyt on halipausse. Halipausse. Ihan sen tähden, että antaessaan saa. Eikö niin? Mä menen ja halaan, niin mä saan lisää. Älä voi ketään muuta mennä halailee. Mä halaan teidän. No niin, okei. Mennään eteenpäin sitten. Eli sisäinen vala johtaa usein hallitsemattomaan käyttäytymiseen. Niin kuin nämä tunnelukot, joista me puhuttiin eilen. Eli ihminen on ikään kuin miinoitettu näiden valojen tähden. Ihan niin kuin tunnelukkojenkin tähdenhän voi olla, hänellä on sielun miinakenttä. Sinä menet hänen lähelle, hän ei pääse sua lähelle. Sä sanot jonkun väärän sanan, hän räjähtää. Käy silmille, räjähtää. Ja hän ei tiedä, miksi hän räjähtelee. Ootko nähnyt tämmöisiä ihmisiä? Ei tiedä, miksi ne käyttäytyy. Ne yhtäkkiä on hirvittävän niin kuin, vaikeeta olla tämmöisen ihmisen lähellä. Sä et niin kuin tiedä, mitä sä sanoisit, kun se käy sun silmille sieltä. Ja sen takia hän on jatkuvasti ylivirittynyt. Koska siinä on se vihollinen, joka vaikuttaa niiden haavojen kautta. Ja sen tähden siellä voi olla tiettyjä tilanteita, tiettyjä tunteja, tiettyjä avainsanoja ja ihminen ylireagoi heti. Tämän valan tähden tai tunnelukon tähden. Ihminen voi reagoida myöskin pakenemalla. Jos tulee sanaharkkaa kotona, niin toinen ei puhu mitään, häipyy saman tien. Ei koskaan selvitä asioita, ei mitään asioita selvitetä, ei mitään asioita puhuta, hän pakenee vaan. Mitä tää on? Tämä voi olla sisäinen vala tai tunnelukko. Ei pysty kohtaamaan kiusallisia tilanteita. Tämä on myös luonteen piirre. Sangviinikot on tämmöisiä usein. Ei niin kuin pysty selvittämään asioita. Sitten voi olla, että jotkut reagoi vihastumalla, räjähtämällä, jotkut reagoi alistumalla ja pelolla. Riippuen luonteesta. Entäs sitten, jos ei se suostukaan keskustelemaan? Niin, jos ei suostu. Nämä on semmoisia, joo, keskustellaan vähän enemmän tästä vielä näistä asioista tämän puheen jälkeen, mutta tämmöisessä tilanteessa, jos mä ajattelen itse, mitä minä tekisin, mä oon aika painostava, mä en anna periksi. Mä menen, mä roikun perässä. Nyt tää asia selvitetään. Niin, sitten vaan lisää rukousta, silloin ei ole muuta asiaa, näin se on. Joo, mutta ei auttaa kunnia. Tästä voidaan puhua tämän. Ei kotona, vaan tämän puheenjohtajan. Okei, nyt mennään kirouksiin sitten. Joku voi ajatella, että eihän tässä mitään uskovien keskellä tässä mitään kirouksia. Kyllä, me voimme helposti langettaa kirouksia toistemme ylle. Se käy niin helposti. Jos me emme siunaa, me kiroamme. Onko olemassa välimuoto? Mietipä tätä. Onko olemassa välimuoto? Auktoriteettiasema lisää kirouksen voimaa. Mitä korkeammassa hengellisessä asemassa uskova on, sitä voimakkaampi on hänen kirouksensa. Mitä korkeammassa asemassa joku on saatananpalvojana, taikka vapaamuurarina, jos joku on päässyt tasolle 33 vapaamuurarina, hänen kirouksensa ovat erittäin voimakkaita.
Ja sen takia on erittäin tärkeää, että me emme mene loukkaamaan, me ei tule loukata tietenkään ketään. Jos me menemme loukkaamaan tämmöistä ihmistä, joka on korkealla tasolla vihollisen auktoriteetti omaavana, niin silloin sieltä voi tulla voimakas kirous meidän yllämme. Saatanan palvojathan ammatikseen kiroaa uskovia. Ammatikseen he tekevät näin. Ja kun me ajatellaan tätä Noan kirousta, ensimmäinen Mooseksen kirja ja täällä 9. luku, tämä oli aiheellinen kirous. Aiheellinen kirous, koska täällä sanotaan näin, että kun Noa joi viiniä, niin hän juopui ja makasi alasti majassansa. Ja Haam, Kanaanin isä, näki isänsä hävyn ja kertoi siitä molemmille velillensä ulkona. Nyt tässä Raamattu sanoo, että näki. Mutta se ei kerro meille kaikkea. Siinä tapahtui jotakin muutakin. Siinä käytetään hebreankielistä sanaa raa. Nähdä, nauttia, kokea. Eli tämä Haam oli nähtävästi pikkusen kieroutunut tyyppi. Niin Seem ja Jaafet ottivat vaipa ja panivat molemmat sen hartiolle ja menivät selin sisään ja peittivät isänsä hävyn. Ja heidän kasvonsa olivat kääntyneet toisalle niin, etteivät he nähneet isänsä häpyä. Kun Noa heräsi päihtymyksestään ja sai tietää, mitä hänen nuorin poikansa oli hänelle tehnyt. Ei tässä ollut kyllä kyse pelkästään siitä, että he vaan kertoivat. Että hän vaan kertoi, että se äijä siellä vakaa alasti ja näin poispäin. Ei ollut kysymys siitä, oli paljon vakavammasta asiasta kysymys. Niin hän sanoi, kirottu olkoon Kanaan, olkoon veljensä orjien orja. Huomaatteko, Noa ei kiroa omaa poikaansa. Hän ei kironnut Haamia, hän kirosi lapsen lapsensa. Eikö se ole merkillistä? Hän kirosi Kanaanin. Ja tässä me nähdään, että nämä kanaanilaiset oli niitä, jotka asui nimenomaan luvatussa maassa. Nämä oli niitä amorilaisia, jotka lopulta, joiden syntien mitta tuli täyteen. Eli tämä ei ollut mikään tosta vaan niin kuin, huivista vedetty kirous, vaan se tuli kuitenkin pyhässä hengessä. Ja se kirous vaikutti vuosisatoja. Ajatelkaa kuinka voimakas kirous. Aivan samalla lailla Jaakob kirosi oman vaimonsa Raakkelin tietämättään. Tämäkin on mitä suurimpi tragedia. Hän on palaamassa 20 vuotta siellä kaksoisvirtojen maassa. 20 vuotta. Ja sitten he lähtevät takaisin kotiin. Isänsä luo Mamren tammistoon takaisin. Ja nyt sitten tämä Raakel menee varastamaan isänsä Laabanin kotijumala. Tässä me nähdään, että Raakel ei ollut uskova. Ajatelkaa. Hän ei ollut uskossa. Hän palvoi epäjumalia. Ja nyt sitten, kun Laaban tulee perään ja sanoo, että hei sä Jaakob, sä oot varastanut mun kotijumalani. Niin Laaban sanoo täällä... Hetkinen, otetaan nyt sen väärä. Se, jonka hallusta löydät jumalasi, menettäköön henkensä. Heimojemme miesten läsnä ollessa tutki, mitä minulla on, ja ota pois, mikä on omasi, sillä Jaakob ei tiennyt, että Raakel oli ne varastanut. Ajatelkaa. Jumala alun perin olisi halunnut antaa Leian Jaakobille. Mutta kun Jaakob katselee, että tällä tytöllä on sameat silmät. Mitähän sekin tarkoittaa, oliko se harmaa kai? Vai mikä sillä oli, en tiedä. Mutta sillä oli sameat silmät ja Jaakob ajatteli, ei mä haluun Raakkelin. Kun se oli paljon paremman näköinen. Ongelma, että Raakkeli ei tullut kunnolla uskoon koskaan. Ajatelkaa, Jumala edeltä näkee, että Leija oli parempi muija sille. Ja nyt sitten... Käykin niin, että hän itse kiroaa vaimonsa, jota hän rakastaa, paljon enemmän kuin se toista vaimoa. Eikö se ole merkillisiä ihmiskohtaloita? Kyllä nämä vanhan testamentin pyhätkin on joutunut suuriin vaikeuksiin elämässä aikana, todella. Ja me nähdään, että hän kuolee. Hän synnyttää ja kuolee synnyttäessä. Minä uskon, että tässä oli kirouksesta kysymys. Sitten vielä yhden mä haluan ottaa, koska tämä on niin voimakas, erittäin opettava. Toinen kuningasten kirja, luku 3. Täällä on tilanne, jossa on
sota käynnissä ja israelilaiset taistelee täällä moabilaisia vastaan. Ja Moabin kuningas näkee joutuvansa tappiolle taistelussa. Hän ottaa mukaan 700 miekkamiestä murtautuakseen Edomin kuninkaan luo, mutta ei voi. Niin hän otti poikansa, esikoisensa, joka oli tuleva kuninkaaksi hänen sijaansa, uurasi hänet polttouuriksi muurilla. Silloin suuri viha kohtasi Israelia niin, että lähtivät sieltä ja palasivat omaan maahansa. Huomaatteko? Hän uhrasi kaikkein arvokkaimman. Hän uhrasi saatanalle oman poikansa. Ja silloin saatanallinen voima tuli Israelin ylle ja heidän oli pakko lähteä pois. Tämän takia saatanan palvojat uhraa. Eli heillä on kaikkein arvokkain uhri, on poikalapsi. Kirous voidaan langettaa myös esineen rakennuksen alueen suvun ylle. Ja monet on tuonut esimerkiksi Afrikasta tämmöisiä poppamiehen naamareita. Ne on usein kirottu, varmaan kaikki. Ei kannata todellakaan. Eräs kaveri kerran kertoi, hän oli yhdessä talossa vuokralla ja hän oli sitten oman poikansa kanssa siellä yläkerrassa ja mä oon kertonut aikaisemminkin ja hänellä alkoi tulemaan mieleen ajatuksia, että tapa hänet. Hän ajatteli, miten tämä voi olla, että nyt tämmöisiä ajatuksia mulle tulee oman poikani suhteen. Hän tutki vähän ullakkoa, hän löysi tämmöisen poppamiehen naamarin sieltä. Ja hän sanoi mulle, että kun hän samana iltana heitti sen tonne uuniin, niin hirveä huuto ja kolina tuli uunista. Näin hän sanoi mulle ja väitti. Seuraavana aamuna soi ovikello. Ding dong. Vuokraisäntä tulee paikalle. Tulin vain hakemaan naamaria. En muista, miten tarina jatkuu valitettavasti. Viksteini Mauri puhui joskus, kun hän toi Keniasta tämmöisen, mutta se on harjoitettu juuri noituun. Kyllä. Ja se vaikutti sitten hänen Jumalan palveluksen kotona. Kyllä, tämä on just näin. Eli nyt kun me mennään tiedostamattomaan kiroamiseen, ja nyt kannattaa kuunnella tarkasti. Nimittäin, jos sinä menet tuomitsemaan lähimmäisesi luonteen esimerkiksi, jos lähimmäisessä on esimerkiksi valehdellut, ja sä menet sanoa, että sä olet valehtelija, niin silloin sä tuomitset ja kiroat hänen luonteensa. Koska jos hän on valehdellut, se ei tee hänestä vielä valehtelijaa, vaan se vaan oli valhe, se oli teko. On tärkeää erottaa teko ja persona toisista. Jos me tuomitaan persoona, me kiroamme persoonan ja silloin me voimme langettaa kadotustuomion. Koska kiroojat joutuu kadotukseen, eikö niin? Sen tähden on parempi, ettei mennä sanomaan kenellekään, että sä oot valehtelija. Tai mieluummin on parempi sanoa, että sinä valehtelit tässä, tee parannus valehtelemisesta. Ja tämä on erittäin tärkeä asia. Minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljeensä, on ansainnut oikeuden tuomion. Ja joka sanoo veljelleen sinä tyhjän päivän, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Joka sanoo sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Eli tässä, niin kun jos sanoo toiselle, että sä oot hullu, tiedättekö, ainoa tilanne, jos me voidaan sanoa toiselle, että sä oot hullu, on tiedättekö missä tilanteessa? Jos lähimmäinen ei ole uskossa. Koska siellä sanotaan, että hullu sanoo sydämessään ja Jumala. Tämä on ihan raamatullista. Hullu sanoo sydämessään ja Jumala. Ja se on hulluutta, jos ei usko Jeesukseen. Se on äärimmäistä hulluutta. Eli tässä me nähdään, että ei auta. Ja sitten juoruaminen tai panettelu. Se on kiroamista ihan ehdottomasti. Ja etenkin väärän todistuksen antamista lähimmäistä, mitä panettelu on, että mennään puhumaan. Oletteko nähnyt, kuinka paljon tämä some raivoa on nykyään? Jopa Hämeen Sanomissa on ollut alanurkkakirjoituksia jo parikin siitä, että kuinka ihmiset järkyttävällä tavalla kirjoittaa siellä sosiaalisessa mediassa nykyään. Uskovatkin nimimerkin takaa kiroaa. Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Varmasti tulee takaisin itselleen. Varmasti tulee takaisin. Se on kuin bumerangi. Se on kuin bumerangi. Ihan varmasti on näin. Ja sen tähden roomalaiskirja 12.14 sanoo meille, että siunatkaa, älkääkä kirotko. Ja meidän kannattaa olla niin kuin varovainen sanoissa, että sellainen turha, joskus me joudumme käsittelemään asioita.
Ja mekin teidän kanssa usein niin kun käsitellään asioita, ja jos jotkut tekee väärin ja toimii väärin, me käsitellään asioita. Mutta se, että lähtee niin kun soittelemaan, oletko kuullut? En mä sulle muuten soittaisi, mutta sen takia, että säkin voisit rukoilla hänen puolestaan. Tämä on tämä uskovien hölynpöly, jota levitetään. Nämä on turhia soittoja. Parempi pitää se itsellään. Ne ajatukset eivät sinua halkaise, sanoo Jeesus Siirakin kirjassa. Teoilla voidaan myös kirota. Jeesus kirjoittaa, puhuu siellä Matteuksen evankeliumissa luvussa 15, kuinka teoilla voidaan kirota. Ihan, sillä Jumala on sanonut kunnioita isäsi ja äitiäsi, ja joka kiroaa isänsä ja äitien, tai äitiänsä, sen pitää kuolemalla kuolemaan. Mutta te sanotte, joka sanoo isälleen tai edilleen, sen minkä sinä olisit ollut minulta saapa, on annettu uhri laajaksi. Sen ei tarvitse kunnioittaa isänsä ja äitiänsä. Ja niin te olette tehneet Jumalan sanan tyhjäksi perinnäissäännöillä. Tässä me nähtiin, että joku, joka vihasi isänsä tai äitiänsä, vei sen mieluummin Jumalalle sen uhrin, eikä antanut omille vanhemmille. Se oli teoilla kiroamista. Ja tässä me nähdään se, että me voimme, jos meillä on vaan, mikä erottaa tämän sitten oikean ja väärän teon omien motiivit? Asenne. Nimenomaan asenne ja motiivit, että rakastanko minä ja toimiko minä sen perusteella. Okei. Okay. Sananlaskujen kirja 26.2 sanoo näin, kuin liitävä lintu, kuin lentävä pääskynän aiheeton kirous, ei se toteen käy. Jos sinä elät puhdasta ja pyhää elämää, sun ei tarvitse pelätä sitä, suu kiroaa sinua. Näin. Se tulee painostuksena, ahdistuksena, mutta se ei sito sinua, se ei saa sinua haltuunsa. Mutta aiheellinen kirous käy toteen. Aiheellinen kirous käy toteen. Niin kuin mä kuulin silloin kerran Jenkeissä, kun eräs lähetyssaarnaaja istui junavaunussa ja hänen vastapäätä häntä istui sellainen poppamien näköinen henkilö, ja siinä katseli, hän katsoi häntä hyvin tuimasti, ja hän sanoi, että sen junamatkan jälkeen hän koki hirvittävää väsymystä vuosikaudet. Ja hän ei tiennyt, mikä hänen on mennyt, mistä tämä voi johtua, käsittämätön väsymys, kunnes Herra paljasti hänelle jossain vaiheessa tiedonsanojen kautta, että tämä oli poppamies ja hän kirosi. Ja se, että se kirous kävi toteen, hänellä oli jotakin syntiä elämässään sillä hetkellä. Ja sitten hänet vapautettiin siitä, väsymyshäipy. Me katsottiin perjantaina, puhuttiin uneliaisuuden hengestä. Uneliaisuuden hengestä. Uskovista tämä ei nykyään näe, koska uskovat osaa nukkua silmät auki. No, harjoitellut kokoukset niin monta vuotta. Eli jos joku kiroaa uskovaa, niin se on Raamatun ilmoittama paha päivä. Kuunnelkaapa tarkkaan. Siellä sanotaan Efesolaiskirje 6.13, sanotaan näin. Sen tähden ottakaa päälläni niin Jumalan koko sotaa sun voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa. Paha päivä on myös se, että joku kiroaa sua. Joku saattaa vaan, ihan, sä voit olla ihan tahtomatta loukannut jotain ja joku alkaa kiroamaan sinua. Se on paha päivä. Ja jos sä oot puettu koko sota asuun ja sä oot syytön, ei sua voida kaataa. Ei sua voida kaataa. Koska se on aiheeton kirous. Sä et ole tehnyt kenellekään pahaa. Jos me ollaan tehty jollekin pahaa ja joku kiroaa meitä, se on ihan eri juttu. Me ollaan silloin suojattomia. Silloin se kirous tulee iholle. Se tulee iholle. Ja me nähdään tässä näin, että Jobin kirjasta uskovan henki on aina suojattu. Jumala sallii, että saatana sai käydä Jobin elämään ja otti lapsetkin pois ja omaisuuden pois, mutta Jumala sanoi, säästä kuitenkin hänen henkensä. Mm. Eli tämä meidän uusi identiteettimme on aina kirouksesta vapaa. Amen. Mutta lihaan se voi käydä käsiksi. Amen. Ja vielä käydään lopuksi nämä sielun haavat. On paljon haavoittuneita uskovia. Ja haavat on seurausta loukkaavista asenteista, sanoista ja teoista. Haavoittunut sielu. Pettymykset ja hylkäämiset. Ihan, ajatelkaa semmoinen niinkin viaton asia, voisi ajatella, kuin koulukiusaaminen.
se voi aiheuttaa loppuviekseen hirvittäviä. Mä Jori, kun mä jonkun verran tutkin muutamia, minkä takia joku sekaantuu niin voimakkaasti semmoiseen demoniseen taikuuteen, niin tämä yksi tunnetumpia taikureita nykyään, tämä yksi englantilainen kaveri, jonka nimeä mä en halua mainita. Mutta hän sanoi, että hän alkoi harjoittamaan taikuutta. Hänen iso isänsä opetti häntä suojautumaan, kun hän oli 7-vuotias. Kaverit paittoi hänet tynnyriin, joka päivä koulun jälkeen tynnyriin ja potkasi tynnyrin mäkeä alas. Joka ikinen päivä, kun hän oli niin heikko ja pieni. Niin hänen iso isänsä alkoi opettamaan hänelle taikuutta, että hän pystyi puolustautumaan. Ja nyt hän on vuosikausia harjoittanut taikuutta ja se menee ihan käsittämättömyyksiin, se taikuuden voima, mikä hänellä on. Ja sen takia mä en halua sanoa hänen nimensä, koska se on erittäin demonista. Se on erittäin demonista. Mutta se lähti niin pienestä kuin koulukiusaamisesta. Ja se on iso asia sille, jota kiusataan. Kyllä mä sen tiedän, se on tosi iso asia. Mutta silti se voi olla ihan pientä kiusaamista. Se ei tarvitse olla noin vakavaa. Se voi olla vaan jotakin, koska melkein kaikkia kiusataan jossain määrin koulussa. Harva pääsee siitä, ettei kukaan tule sanomaan mitään. Sitten jos joku on vähän vahvempi, niin sitten se lyö takaisin ja näin pois. Mutta en kehota sitäkään tekemään. Sitten voi olla onnettomuuksia, ihan suuria menetyksiä ihmisen elämässä. Ihminen haavoittuu ja kun hän järkyttyy ja haavoittuu, se avaa portit pahoille hengille. Ja sen jälkeen sitten se kaikki pikkuhiljaa, jos ei ihminen osaa käsitellä sitä, niin kuin lapsi ei osaa käsitellä, se muuttuu alitajuiseksi. Ja jossain vaiheessa alkaa nämä haavoittunut sielu alkaa oireilemaan, tulee fyysisiä kipuja, tulee sairauksia, tulee unet. Ja minkälaisia oireita tahansa, ihminen ei tajua, mistä tämä kaikki johtuu. Se on siitä alitajuisesta haavasta, joka on siellä, jota ei ole käsitelty. Se ei ole vaan vielä pulpahtanut esiin. Ja tämän tähden Jumala opetti mulle heti, kun mä tulin uskoon, hiljentymisrukouksen. Kun mä tulin uskoon, mulla oli paljon haavoja, mutta mä en koskaan mennyt sielunhoitoon. Mä löysin hiljentymisen kautta Pyhän Hengen. Ja Pyhä Henki tuli mun sielun hoitajaksi. Hän alkoi nostamaan tapahtumia mieleen, niitä alkoi pulpahtelemaan ja mä käsittelin niitä ja annoin anteeksi. Ja se paransi. Ja sen tähden, jos jollakin on näitä haavoja, niin se voi tulla esiin masennuksena. Se voi yhtäkkiä tulla, se voi vuosikausia ihminen olla ihan ok, mutta sit se iskee käsittämättömänä, selittämättömänä masennuksena. Ja hän ei tiedä, mistä tämä kaikki johtuu. Se johtuu siitä haavasta. Ja se on mahdollinen alkusyy. Jotta me voitaisiin selvittää näitä asioita, se usein tarvii sielunhoitoa. Se tarvii sitä, että joku on sinun kanssasi ja joku, jolla nämä tiedon sanat ja viisauden sanat toimii. Ja Pyhä Henki antaa sen yliluonnollisen tiedon. Niin se tulee sieltä ja silloin nämä demoniset sidokset saadaan katkaistua. Ja tämä on mahtavaa. Sitä kautta Jumala voi auttaa. Eli miten Jumala parantaa nämä? Jumala vie ihmisen kohtaamaan ne pelkonsa, kipunsa, vihansa. Hän usein vie ihmisen siihen tilanteeseen, missä se haava on syntynyt. Ja se voi olla hyvin pelottavaa, niin kuin me puhuttiin tuossa eilen. Se voi olla erittäin pelottavia kokemuksia. Ihminen on saattanut unohtaa sen, että joku on tehnyt hänelle pahaa, ja se tulee näkynä hänelle yhtäkkiä. Ja se voi olla pelottavaa, mutta kun hän näkee Jeesuksen siinä, hän voi visualisoida oikein mielessään uskon kautta Jeesuksen siihen tilanteeseen, se vapauttaa ja parantaa. Ja sen takia, kun näitä tulee näitä sieluhoidon yhteydessä näitä flashbackkejä ja kun niitä nousee sitä tietoa sieltä, niin tärkein on yleensä se anteeksi antaminen, se vapauttaa ja parantaa. Anteeksi antaminen, se vapauttaa. Ja nyt on psykiatria ja psykologiakin alkanut tunnustaa, kuinka suuri voima on anteeksi antamisen. Se on valtava voima. Ja Raamattu on puhunut tästä jo 2000 vuotta ja enemmänkin. Kyllä. Monta kertaa on niin, että kun lähdetään tähän sieluhoitotyöhön ja rukoilemaan ihmisen puolesta, niin Jumala vie
tietoisuudesta pitkään sinne alitajunnan syvyyksiin. Eikä niitä ruveta tonkimaan ihmismuistin tai ihmiskyselyn voimalla, vaan rukoillaan, että Pyhä Henki, nosta sinä ne oikeat avaintekijät. Se on niin kuin ihan asian ydin tässä. Tämä on viimeinen dia tässä. Ja joku psykiatri on sanonut tällä tavalla näin, että useimpien ihmisten ongelmat ja haavat on lähtöisin lapsuudesta yhdestä pienestä mitättömältä tuntuvasta traumasta. Kyllä. Pieni hylkäämisen hetki. Lapsi on herännyt yöllä, äiti ei ole tullut heti. Kaikki on lähtenyt niin pienestä jutusta ja sit se lähtee kasvaan. Elikkä tunnista suvussasi kulkeva kirous. Tunnista sielun sidos sinua hallitsevaa henkilöä. Kenen kanssa olet harrastanut seksiä avioliiton ulkopuolella? Ja se ei pelkästään, nimittäin nykyään paljon henkilöitä, kun me ollaan vapautettu, se saattaa olla 10, 15, 20 tapausta. Kaikki ei edes muista, kenen kanssa on. Ja mä sanon silloin, että ainakin ne, jotka muistat, ainakin, ja jos muistat ulkonäön, niin sekin, mutta se, että sä yksitellen tunnistat, sanoudut irti siitä sielun sidoksesta ja pyydät Jeesukselta anteeksi sitä yksittäistä tapahtumaa. Ei mitään könttäjuttuja, että Herra, mä oon niin ja niin monen kanssa. Ei. Jumala haluaa monesti, että me ollaan hyvin tarkkoja näissä asioissa. Kun hän nostaa esiin, että Herra Jeesus, mä oon nyt harrastanut seksiä nyt ja tämän että henkilön kanssa ja mä pyydän sulta anteeksi nyt tätä syntiä ja mä haluan katkaista tämän sielun sidoksen Jeesuksen nimessä ja käsken tätä vihollisen valtaa ja voimaa lähtemään mun elämästä, joka on tullut tämän kautta. Näin se menee. Ja se toimii todella, se toimii. Kun sä tunnistat ja tunnustat, avioliiton ulkopuolinen haureus aiheuttaa kaikkein voimakkaimpia demonisia sidoksia. Ja se on erittäin, erittäin tärkeää. Monta kertaa miehet saattaa olla nettiporno riippuvaisia näiden demonisten sidosten tähden, kun niitä ei ole koskaan katsottu. Tunnista sinua hallitseva sisäinen vala, tunnista elämässäsi oleva kirous, tunnista sydämessäsi oleva haava. Ja nyt kun me noustaan rukoilemaan niin, kohta, niin pyydä Pyhää Henkeä Luukas 11.52 antamaan sulle tiedon avain nyt. Tiedon avain, joka avaa sen sinun sydämesi lukon. Tunnista, koska totuus tekee vapaaksi. Johannes 8.32, totuus tekee vapaaksi. Tunnusta syntisi. Jos me tunnustamme syntimme, hän antaa meille meidän syntimme anteeksi ja puhdistaa kaikesta vääryydestä, demonisista siteistä, demonisen hallintavallasta. Ja sanoudu irti kirouksesta, sanoudu irti valasta, sanoudu irti sielun sidoksesta. Se on hyvin tärkeä vielä sanoutua irti sen jälkeen, kun on tehnyt parannuksen. Numero ykkönen on aina synnin tunto. Mikään ei tapahdu ilman synnin tuntoa. Ei mitään, ei mitään. Ja sen lopuksi käänny Jeesuksen puoleen, pyydä häntä apua, pyydä hänen verensä puhdistaa sinua, pyydä hän täyttää sinua pyhällä hengellään. Nyt on mahdollisuus vielä tässä hetki keskustella ennen kuin rukoillaan.